Tämä ruska-aika meillä on tällaista, että pilvet vaeltaa ja nosturin valot, ne yrittää meille valoa luoda, kun ei aurinko paista, vaan vettä sataa. Näin. 5. päivä joulukuuta. Siellä Kalottilinnan asukkaat ovat poistumassa, valot ovat päällä tai ainakin heränneet. Ja näin näkee, ei lunta ole maassa enää kovin, vain tätä on meidän kaamos täällä Rovaniemen keskustassa. Siellä tontun jalka tossumaa kastuu ja liukas keliikin yllättää. Mut silti se joulu tupahan tulla saa. Näin vauhti on kova pilvien. Ne kiitää. Vain tää on totuus, se ruska meillä. Ei ruska, mut kaamos, oikasen vielä, se kaamos. Joulun odotus. Niin vinhalla vauhdilla pilvet kulkee peitteen taivaan sinen. Tällainen on joulukuu 5. päivä Rovaniemellä. Kello noin 8:54. Palaten. Ja tervetuloa jouluviettoon Rovaniemelle. Heippa!